No terve ja hyvää keskiviikkopäivää. Tänään olisi tarkoitus lähteä vähän maanmuokkaushommiin. Meillä on tosiaan niin kylvöt alkaa jo odottamaan. Herneen siemenet on tullut ja pitäisi päästä hernettä kylvämään. Mustaherukan pistokkaat otin eilen, pistin tuohon vetteen vähän likkoomaan. Ne on siellä. Pikkusen annetaan kosteutta ennen kuin käydään niitä tökkimään. Eli pitäisi päästä sitten maata muokkaamaan nyt sen verran, että pääsisi sen herukkapenkin vetäsemään. Sitten on tietysti tulossa niitä kukkakasvustoja ja kaikkea sellaista. Sellainen 3 hehtaari olisi tuossa nyt muokattavaa. Mutta tänään saa pitää minun rakas pieni puutarhajyrsin John Poloinen levätä. Tällä ei lähdetä muokkaamaan, vaikka siihen näin tuommoisen määrän nyt. Oishan sitä saanut tuollakin muokattuun, mutta minulle tarjoutui mahdollisuus saada vähän örmympää vehettä muokkaushommiin. Eli jontikalla ei tänään muokkailla, vaan muokkaillaan tällaisella vehkeellä. Eli minulle tarjoutui mahdollisuus saada minun hyvältä ystävältä lainaan täksi päivää traktoria lautasmuokkain, niin lähdetään mylläämään tällä. Mie luulen, että saattaa homma hoitua ehkä pikkusen joutusammin ja tehokkaammin tällä. Tässä nyt on tehoja, en mä nyt ihan tarkasti tiedä, mutta toista sattaa nyt kuitenkin pitkälti. Varmaan semmonen 3-kertainen määrä ainakin tuohon miun jontikkaan verrattuna. Ja tietenkin mikä nyt tärkeimpänä, niin tällaisella lautasmuokkaamella pitäisi niin kuin maa möyhentyä aika kivaasti. Tällä laitteella on sitten jo sen verran massaa, en itse asiassa ihan tarkasti edes tiedä, mutta ei tätä tarvitse tuohon minun jontikan perään kyllä tarjota. Mutta klaasi siis kyseessä. Siinä on vielä mallimerkintä. Eikö se jonkunlainen sekarotuinen jontikka ole tämäkin? Jos oikein ymmärsin, niin jontikan moottori siinä on kai ainakin. Lähdetään kokeilemaan, miten se rouhii. Sitten koneetta ylös. Ei kun pellolla. Onhan se vähän erilainen ajella, mitä tuo pikkujontikka. Saapi vähän kahdella enemmän ympärille, jotta etenkin kun tuo on tuo lautasmuokka, on kuitenkin vähän leveämpi tätä traktoria. On semmosia vähän niin kuin tunnottomampia nämä isot traktorit. Tässä on tosiaan, tässä on viime vuonna ollut hernettä, mutta on tässä nyt vähän niinku rikkaakin tietysti ottanut. Mie silloin apilaa kylvin kyllä siihen alle, jotta kyllähän tuolla nyt apilaakin on. Katsotaan miten tää lähtee rouhimaan muoto. Tien pohja, niin tää on vähän tiukempaa tästä pellon laajasta, mutta me uskon, että se paremmin möyhii tuolta puualta.
se rupeaa jo heti paljon parempaa mullosta tekemään, kun ei ole niin tiukka mua. Taas vähän miltä se jälki näyttää. Joo, me on pari kertaa nyt tossa ajellut päästä päähän ja kyllähän se möyhentelöö. Tää varmaan välttää tommoselle piensiemenellekin, mutta kyllä tois toiseen kertaan vielä ajaa, niin sitten tullaan aika hyvää. Tuo reuna oli, meillä kun mansikka oli tässä, niin se kun oli huoltokäytävänä, niin se on aika tiukka tuo. Tuo ihan kiviraunion laita tossa, mutta muuten tää on aika pehmit. Tieltähän tää tuntuu hyvinkin. Hyvinkin kupsakalta. Tiellä on aika kupsakkoa tää. Tää nyt kyllä varsin välttää ihan jees. Sit kun meillä on mansikalla nää ollut, tässäkin on aika pitkään piettiin mansikka, niin siihen on vähän tuota rikkaa päässyt tulemaan, niin me nyt ajattelin, että me ainakin osaan tästä alasta, niin semmosen alkukesän, avokesän on pie siinä ennen kuin kylvetään, niin vähän niinku valmistellaan, jos siihen jotain puutarhakasvia vaikka tulloo sitten. Jatketaanhan rouhimista. Tämä lohko kääntyy nyt loppu suoralle, kun kertaalle alkaa olla vejetty. Tossa mietin, että vejäänkö vielä toiseen kertaan. Kaveri kyllä sanoi, että saa pistää konetta lainaa sitten, jos
ennen kylvöä haluu vielä vetää sitä. Ehkä vielä tommoset kohdat veteille, mitkä ei ole niin hyvin muokkautunut, niin siitä vähän pyörätä vaikka toisenkin kerta. Nyt aletaan tulla maaliin. Jees, käyväs katto. Minkälaista jälkeä sitä tuli tehty? Ihanhan se mullosta tekee. Värkki. Nyt on tosiaan tää. Tässä nyt oli tämmönen pari hehtaarin kuvio. Kyllä se sukkelaan käy tämmöisellä vehkellä. Voin sanoa, jos myös sitä lähtenyt tuolla Jontikan kanssa vaikka Hankmolla ruopimaan, niin olisi saanut jonkun kerroksen ajo ennen kuin olisi tämmönen mullos tullut. Jotta jouvuttaa se aika kuohkiinkin jäleen. Ihan kerta ajolla. No tuosta vejiin ja tuosta muutaman kerran, muutaman tuota leveä veji kahteen kertaan, missä vähän enemmän näytti musta, jotta jäi tuota vihreätä, mutta tää on kyllä varmaan nyt ihan silleen hyvä tähän vaiheeseen. Sitä me mieti, että jos tuossa vaikka sitten ennenkä kylyvää, kunhan nyt selviää mitä kylyvää, niin vetää se tuolla Hankmolla vaikka tai Jousikkaalla sitten Jontikan kanssa. Tai sitten tällä jos joutaa lainaan tai jos kaveri käy hurrauttamassa. Mutta tässä nyt oli tämmönen pikkunen tuohon mihin herukkapuskat päättyy, tuosta noin ja tänne. Ne on semmoinen 70 aari, niin mä ajattelin, että mä siinä pien nyt sitä vähän niin kuin alakukesään, avokesään toi. Eli tätä voi tästä sitten reppi, kunhan aina rikat vähän nousoo. Tuonne peräpuolelle, jos kylyväs vähän aikaisemmin sitten. Kahottaa mitä sinne nyt sitten laitetaan. Nythän se olisi tuonne lähti tuo hernepelto tuosta pottumaan alapuolelta. Tää on vähän tämmönen, me ollaan tässä tätä auringon kukkaa tää kaistalle. Niin. Tää on semmonen vähän jännittävä aija, kun mulla tästä mennöö kasteluputki. Ja sit mennöö tuossa mennöö toinen kasteluputki, mikä mennöö vielä tuonne toiselle lohkolle. Niin. On vähän raju tuo lautasmuokka, vai ehkä se nyt siinä. Ne nimittäin ei hyvin syvässä ole tässä ne putket. Putket, jotta ei niitä särkisi. Pitää sitten vaikka sillä rulla äkkeellä tuota rouhi enemmän. Mutta silleen aika kiva, että tämmöisenkin mulloksen saat aikaiseksi, niin eipä paljon kiveä nosta. Tietenkin noussut ykköskiviä, mutta tämän kun olisi kyntänyt ja äästänyt, niin kyllä muuten saisi kiviä kerätä. Hyvä laitos se on tämmöinen. Tietysti tämmösiin pikkutilikkujen takia ei kannata tämmösiä hommata, mutta se on onni, että on tommosia hyviä ystäviä, jotka luottaa meikäläisen käyttöönkin näitä koneita ja vielä meikäläisen kivisille pelloille. Ja kyllä siihen tuon meikäläisen niin kuin läheiseen ystäväpiiri on siunautunut tollasia moneen alan ammattilaisia ja muutenkin niin hyviä luotettavia tyyppejä, että siitä pitää olla kyllä tosi kiitollinen. Mutta jatketaan. Tää pitää tää hernemaa kyllä ainakin niin kahteen kertaan aio tästä, jotta saadaan niinku kylyvä valaamista.
täytyy ajaa kahteen kertaan, että saisi sen verran mulloksella, että pääsee tuota hernettä sitten kylvämään siihen. Mutta sukkelahan tällä on ajella. Jaahas. Eiköhän se ala olla tämä lohko nyt käsitelty. Polttoaine merkki valokin sytty sopivasti, niin varmaan pitää tankata välillä. Kyllä sillä mullosta syntyy. Me tosiaan tämän nyt kahteen kertaan ajelin tämän tuota lohkon tästä, ja tähän on tarkoitus laittaa sitä hernettä ja mitä meillä nyt sitten vielä tullo vesimelonista lähteen kaikki tää, kunhan kokeillaan. Mutta tässä nyt tämän päivän käpsämisiä. Saattiin vähän muunlaista koneetta nyt käyttö, vähän isompaa värkkiä mitä tuota meikäläisen kalusta. Mut joo, minä nyt varmaan tuon alapellon vielä hurraatan sitten, siinä on se puoli hehtaariini. Ainakin kertaalleen tällä, ja eiköhän tuo sitten ala olla nämä muokkaukset tehty. Katsotaan sitten jatkoa. Tähän nyt pitää ainakin ihan lähipäivinä päästä sitä hernettä kylvämään ja sillä lailla edetään. Mutta myö palataan taas sitten seuraavan videon parissa. Kiitos kun jaksoit katsoa videon loppuun. Pistähän peukkuun jos tykkäsit. Kysymyksiä ja ajatuksia kommentteihin. Ja kanavaa saa laittaa tilaukseen. Palataan taas. Ei kun morjes.